Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden videon pariin. Tänään on lasit päässä ja mulla on kone tässä vieressä. Nimittäin tänään meillä on uusinta uutta tohon Lionel Messin siirtosaakaan. Yllätys, yllätys. Nyt kun mä kuvan tätä videoa, kello on 12:55 lauantaina 29. elokuuta. Päivällä siis, ja tämän videon pitäisi tulla sunnuntaina, ja periaatteessa tässä lauantai- ja sunnuntain välisenä päivänä, tai siis tässä välissä voi tapahtua ihan mitä vaan, koska tää on niinku, mä en tiedä, tiedättekö te, jos teillä on palapeli, sit vaikka joku vaan, joku 5000 palasen palapeli, ja joku heittää sen palapelin seinään, ja kaikki palaset kimpoilee ympäri ämpäri, ja nyt sä yrität kerätä ne kaikki palaset sun sekaisesta huoneesta. Ja sä et löydä niitä kaikkea. Tää on tää Messin tilanne tällä hetkellä. Et sieltä täältä palasia yhteen ja yrittää saada joku looginen. Siksi mulla on tää kone tässä. Koska näitä uutisia tähän Messin lähtöön liittyen on nyt niin paljon. Mäkin on tehnyt jo niitä videoita. Siis tää on niinku ihan hullun mylly. Tässä on hirveästi. Mä haluun heti sanoa suoraan sen, että tässä on mukana hirveästi väärää informaatiota. Jos te käytte vaikka netissä googlettamassa Messi, niin sieltä tulee kaikkia juttuja, että okei, Messi on puhunut jo Antonellan kanssa. On kaikkia ilmeisesti jotain äänitteitä, missä Messi puhuisi Antonellan kanssa, eli Messin vaimon kanssa lähdöstä. Tää kaikki on feikkiä. Tässä on nyt paljon väärää informaatiota. Mutta tänään me koitetaan katsoa paria ihan niinku siis faktatietoa, mitkä on niinku oikeesti aivan täysin totta. Tietenkin kun nämä kaikki tulee toimittajilta, nämä tieto, koska Messi tai Barcelona ei ole vielä kumpikaan julkisesti sanonut yhtään mitään, niin niin nyt meidän on edelleen turvauduttava näiden toimittajien sanaan, voisiko näin sanoa. Mutta ilmeisesti uusimmat uutiset Messin siirtosaakasta, ja kyllä Neymar tulee liittymään tähän videoon äärimmäisen merkittävästi, voiko näin sanoa. Eli siis Messi haluaa lähteä Barsasta. Tästähän mä en ole puhunutkaan vielä. Haluaa lähteä Barsasta, ja ongelma tällä hetkellä on se, että Messillä on vuosisopimusta jäljellä. Eli sen sopimus kestää kesään 2021 saakka. No, Messillä on tietysti tää tämmönen erikoissopimus Barsan kanssa, että hän saa lähteä ilmatteeksi, jos ilmoittaa tarpeeksi aikaisin ennen uutta kautta. Mutta koska se päivämäärä on jo umpeutunut, Barcelona ei aio keskustella siirrosta, ellei joku seura maksa Messin ulosostohintaa, mikä on käsittämättömät 700 miljoonaa euroa. Se on sellainen summa, että millään joukkueella ei yksinkertaisesti voi olla siihen varaa. Se on täysin mahdotonta. 700 miljoonaa plus Messin palkka, se on niinku ei. Sitä ei tule tapahtumaan. Ja nyt ilmeisesti Messi haluaa tavata Barcelonan johtoportaan. Tämä on ihan uusinta uutta tietoa. Ja mikä vielä isompi skandaali on se, että Barcelonan johtoporras kieltäytyi tapaamasta Lionel Messiä. Että ilmeisesti Messi haluaisi niinku tavata Barsan johdon ja keskustella, että minkälainen siirto voisi olla realistinen. Olisiko vaikka parisataa miljoonaa tarpeeksi. Ei, Barsan johto ei halua tavata Messiä, ellei Messi halua tehdä ihan puhtaasti vaan niinku uutta jatkosopimusta Barsan kanssa. Tää Barsan johto, tää on niinku täynnä, mä en nyt sano mitään ilkeitä sanoja, koska mä silti haluan, että tää video niinku voi olla YouTubessa. Mä en halua haukkua niinku suoraan, mutta mä sen sanon, että nää on kyllä, te voitte keksiä haukkumasanoja itse. Mä en niitä sano tässä, mutta tää Barsan johto, Bartomeu ja nämä muut seuran johtohenkilöt tällä hetkellä, ne on niinku, kaiken lisäksi, että ne on kaiken tämän sotkun takana, ne on myös nyt niin kuin Messille kauhean nokkavia, että he ei niin kuin suostu tapaamaan edes Messiä. Ja Messi haluaisi kerrankin keskustella tästä tilanteesta, ja Barsan johto sanoi, että ei. Että tämä on nyt niin kuin, täältä alkaa olla jo ihan naurettavaa. Ja millä ihmeen tavalla nyt sitten Neymar liittyy tähän kaikkeen? No aika merkittävästikin. Ilmeisesti ennen kuin Messi ilmoitti, että hän haluaa lähteä Barcelonasta, Messi on käynyt kuumia keskusteluja Neymarin kanssa. Ja Messi on itse asiassa todennäköisesti jo valinnut seuraavan kohteensa, ja tämä kohde tulisi olemaan Englannista Manchester City. Ja Messi nyt ilmeisesti houkuttelee Neymariakin siirtymään Manchester Cityyn. Ja tästä päästään tähän huhuun, että Neymar siirtyisi Manchester Cityyn. No,
Nyt sitten kysymys kuuluukin, miksi juuri Manchester City? No totta kai siellä on Pep Guardiola, eli Messin lempivalmentaja ja entinen valmentaja. Siellä on Aguero, eli Messin kaveri. Ja muutenkin City on sellainen joukkue, missä Messi näkee tavallaan, että tossa olisi potentiaalia ensi kaudella voittaa mestariliiga. Ja totta kai Manchester City olisi yksi maailman ainoista seuroista, jolla voisi olla varaa Messin palkkaan ja ylipäätänsä Messin siirtoon. Ja se, että Messi haluaa myös Neymarin Cityin, sit tullaankin vähän siihen ongelmakohtaan, että voiko Cityllä olla varaa sekä Messiin, vaikka Messi pääsisikin ilmaisella lähtemään, mut sit vielä Neymariin. Et tässä niinku mennään jo ehkä vähän yli. Ja nyt tämä tarjous, tämä väitetty tarjous, mitä Manchester City Sport-lehden mukaan on Barcelonalle ehdottanut, on kyllä aivan järjetön. Ja suoraan sanottuna, mä en tiedä, että pitäisikö Barça jo niin kuin hyväksyttää. Vaikka mä haluaisin pitää Messin Barçassa, mä haluan, että Messi on onnellinen. Mä haluan, että Messi saa pelata just siellä, missä haluaa. Mä en halua pitää siitä tavallaan väkisin kiinni. Tällä hetkellä näyttää, että Barça niinku pakottaisi Messin pelaamaan ton yhden vuoden loppuun, mikä on aivan älytöntä tältä Barçan johdolta. Mutta siis, Manchester City tarjoisi 100 miljoonaa euroa plus Gabriel Jesus, Bernardo Silva ja puolustaja Eric Garcia. Ja tosiaan Barcelona haluaa Eric Garcian, se on niinku ihan julkinen fakta. Ja nyt Manchester Cityllä olisi niinku aseet saada Messi näiden pelaajien avulla. Transfermarketin mukaan Gabriel Jesusin hinta on siinä 50-60 miljoonan euron paikkeilla, kun taas Bernardo Silvan on noin 80 miljoonaa ja Eric Garcian siirtosumma menisi siihen 15-20 miljoonan euron luokkaan suunnin piirtein. Tämä olisi niin kuin noin 250 miljoonaa Messistä. Ja Messin ulosottohinta on 700 miljoonaa. Tämä on tietysti paljon vähemmän. Mutta täytyy muistaa, että Messi on kuitenkin 33-vuotias. Ja Gabriel Jesus on kohtalaisen nuori. Eric Garcia varsinkin onkin nuori. No Bernardo Silva, no paljon hyviä pelivuosia edelleen jäljellä. Ja näin ollen, jos Messi nyt sitten Barçasta lähtisi, myös Griezmann ja mahdollisesti Barçaan jäävä Coutinho saisi ehkä enemmän sitä tilaa omille pelipaikoille. Mä en siltikään missään nimessä halua, että tämän maan kuningas lähtee. En missään nimessä. Se on se viimeinen asia, mitä jalkapallossa haluan. Mutta jos Messi todella haluaa lähteä, mä en voi muuta sanoa kuin, että mä haluan, että se saa pelata just siellä, missä haluaa. Mä edelleen haluan, että Messi edelleen voittaisi jotain, jos se sitä haluaa. Jos se haluaa voittaa mestariliigan, mä en tiedä, onko se Barçassa enää parin vuoteen mahdollista, koska Messillä sitä ikää alkaa olemaan. No nyt sitten, jos Neymariakin huhutaan Cityin, on toinen vaihtoehto. Manchester City ei ole ainoa seura, mikä voisi niin kuin ostaa Messin, nimittäin PSG, jossa Neymar itse tällä hetkellä pelaa, on toinen vaihtoehto. Ja nyt sitten uusimpien tietojen mukaan Neymar olisikin soitellut Messille tämän Messin ulostulon jälkeen. Ja Neymar on sitä mieltä, että hei Messi, sähän voit tulla PSG. Että täällä olisi niin kuin taas mielenkiintoinen projekti. Me oltiin just mestariliigan finaalissa. Ensi kaudella me ollaan myös ja ensi kaudella me voittaa. Ja Messi voisi olla vähän sellainen, että hei, mä kyllä haluaisin pelata Neymarin kanssa. Ja tää on just se, minkä takia myöskin Neymaria huhutaan Manchester Cityin. Ja nyt, niin kuin siis sanotaanko näin, että huhu on vahva sekä Messi että Neymar haluaisi vielä pelata jossain tiimissä samassa. Se, mikä tiimissä tulee olemaan, sitä mä en tiedä. Ja vielä kolmas huhu. Nämä on nyt siis huhuja, joten muistakaa se, että kaikki näistä ei toteudu. Koska Luis Suarez sai lähtöpassit Barçasta, mitä jos Messi ja Suarez siirtyisi PSG? Miksei? Miksei? Siellä olisi taas MSN, Messi, Suarez, Neymar. Se olisi aika uskomatonta. Ja myös toinen PSG-pelaaja on suostutellut Messiä PSG, ja se on Angel Di Maria. Koska Angel Di Maria on tosiaan pelannut, tai siis pelaa Argentiinan maajoukkuessa Messin kanssa, äärimmäisen hyvät välit näillä kahdella veriveljellä. Ja siis houkutuksia riittää. Manchester Cityssä on Pep, siellä on Aguero. PSGissä on Neymar, siellä on Angel Di Maria. Paljon niinku, Tää on yksi sotku, niin kuin mä alussa sanoin, palapeli, jonka palast on kaikki ympäri sun huonetta. Ja nyt sä yrität pikkuhiljaa etsiä pala palalta ja saada sen kokonaisuuden taas näkyviin. Tää on niinku, mä suljen tän koneen nyt, mä lätisen teille tän lopun videon. Tää on mielenkiintoista.
ihan mahdoton sanoa, mitä tässä tapahtuu. Mä tuun päivittelen taas ensi viikolla lisäjuttu, että mitä kaikkea tässä Messin siirtosaakassa on nyt viimeisten päivien aikana tapahtunut, koska joka päivä tulee uutta informaatiota. Osa on valetta, osa on totta, osa on sellaista huhuhuhu, höpö höpö puhetta. Mahdoton sanoa, mitä tässä käy, joten seurataan nyt tarkkana tätä koko hommaa. Kertokaa heitä mielipiteet kommenteissa, että haluaisitteko te, että Messi ja Neymar siirtyisi Manchester Cityin, vai se, että Messi siirtyisi PSG:hen ja pelaisi jälleen Neymarin kanssa, koska se oli aikoinaan todella hienoa katseltavaa. Huomenna nähdään uuden videon parissa, en vielä tiedä mitä silloin tulee, nyt joka tapauksessa pidemmittä puheitta, tykätkää, tilatkaa ja kommentoikaa, se on mun puolesta moi!